Okei, aika pitkään veivä sitten ensimmäisen palkkaan. Kuitenkin kun sillä oli tonkin verran sitä, että se vähän katteli muualle. Se pystyy niin kuin innostuun asiasta ja se pallo on sille hyvä palkka. Mutta nuoruuttaan, vilkkauttaan, se on kiinnostunut myös vähän tästä ympäristöstä. Ja tosiaan en lähtisi näin nuorella koiralla vielä niin kuin hirveästi sitä vaatimusta tekemään. Sitten jos nämä, mitä nyt täälläkin käydään läpi tai mitä videoita muita saatkaan mieleen, ei niin kuin tuota ihan toivottua lopputulosta, niin sitten täydentää sitä, kun se on 1,5–2-vuotias, niin vähän sillä vaatimiseen. Eli semmoisilla katsekontaktiharjoituksilla. Toi näytti vähän siltä, mä odotin, mutta yllätyin, että sä annoit sen kuitenkin liikkeestä. Eli sen koiran tapa tehdä tota asiaa näytti siltä, että se on saanut sen palkan pääasiallisesta perusasennosta. Mutta se ei ole saanut sitä siitä liikkeestä. Joo. Niin, joo, se on äärimmäisen tärkeää, koska toi näyttää siltä, että se perusasennossa se odottaa kovasti palkkaa. Se patsastuu, jäykistyy, tuijottaa intensiivisesti. Sä lähdet liikkeelle, kun sä otat askeleita eteen, niin se selvästi herpaantuu, että no ei sitä nyt tullut. Ja sit kun sä pysähdyt, niin joko nyt tulisi. Kun sen pitäisi olla siinä, kun sä lähdet liikkeelle, että joko nyt tulee. Niin tällä hetkellä voi olla, että se on saanut prosentuaalisesti enemmän palkkaa siitä perusasennosta. Varsinkin jos se on opetettu perusasennon kautta tämä asia, niin sillä on tullut aluksi paljon toistoa. Mutta se näyttää tällä hetkellä siltä, että se pitää huomattavasti todennäköisempänä sitä, että se saa palkan siitä perusasennosta, kun että se voi saada matkalta. Ja nyt tätä pitää vähän kääntää toisinpäin. Että se todennäköisyys siitä, että se saa kävellessä sen palkan liikkeen aikana, niin siitä pitää tulla paljon palkkoja, että se oppii siihen, että se sinäkin aikana patsastuu ja lähtee seuraamaan sitä. Nyt se on pikkusen, että se seuraaminen on siirtyminen perusasennosta toiseen, ja perusasennossa voi saada palkan. Niin sen takia se siirtyminen ei ole hirveän hyvä, sitten se seuraaminen. Ja jos se matka jatkuu, niin se ei ole edelleenkään hyvä, koska se toivoo vaan, että pysähtyispä toi nyt, että voi tulla palkka sitten paikallaan. Ja sen jälkeen, kun tätä palkkaamisen tasapainoa muutetaan niin, että se rupeaa enemmän odottaa tuossa liikkeessä sitä palkkaa, niin sit sun pitää vaan pikkuhiljaa ruveta pidentämään. Ja nyt me voitaisiin tehdä sitä niin, että sä jatkat tätä harjoitusta niin, että se saa vähän useammin palkan. Tämä oli tosiaan aika pitkä. Ja se saa sen aina siinä, kun sä oot liikkeellä. Mutta et ota vielä mitään hirveän pitkää seuraamista, koska ton lyhyen pätkää se pysyy aika lailla oikeassa paikassa. Ja annat siitä sen palkan. Ja tyyliin, että tulee 1–3 semmoista muutaman askeleen seuraamista, kun se saa jo palkan. Ei niin, että niitä äsken otettiin aika paljon siirtymisiä, kääntymisiä ja siirtymisiä ja kääntymisiä. Niin, että viimeistään 3. siirtymisestä se sit jo saa palkan. Mutta nyt se saisi tässä harjoituksessa sen aina siitä liikkeestä. Katsotaan, miten se vaikuttaa siihen koiraan. Hyvä. Sä voit johonkin väliin kokeilla sitten sen 3 askelta. Nyt se tulee suunnilleen ekan tai tokan askeleen aikana, niin 3–4 askelta voit kokeilla sitten johonkin väliin.
Se pikkusen näyttää jo eriltä siinä mielessä, että kun sä äsken, kun sä aloitit tänne, sä otit perusasentoon, niin silloin kun se koira oli jännittynyt siinä perusasennossa, niin sä läksit liikkeelle, niin se teki näin se koira. Ja sit se lähti vähän niin kuin keskittyä ehkä. Niin nyt se lähtee lähöstä niin, että sillä jatkuu se sama kontakti, mikä silloin siinä perusasennossa, tässä viimeisessä. Se lähti saman tien niin kuin intensiivisesti tuijottaa sinne. Eli jatketaan vielä ja voit kokeilla sinne 4 ja 5 askelta. Kyllä sä voit sen siinä taskussa pitää. Siinä on muita asioita, mitä mä muuttaisin siinä palkkaamisessa, mutta ei nyt sotketa kaikkea tähän samaan, niin mä sanon sulle sen tämän jälkeen. Nyt se oli muuten hyvä, mutta se tosiaan oli pikkusen takana. Joo, se oli niinku se jää niinku vähän niinku se unohtaa sitä, mitä pitäisi tehdä. Niin. Koirat saadaan helposti väärään paikkaan väärällä palkkaamisella, niin me saadaan sieltä väärästä paikasta myös pois oikealla palkkaamisella. Puhutaan siitä kohta enemmän. Otetaan vielä tätä. Hyvä, eli nyt se lopetti sen herpaantumisen, mikä se oli alussa. Eli nythän se lähtee keskittyneesti mukaan siihen seuraamiseen. Se on koko ajan samassa paikassa, mutta se on pikkusen takana. Joo, että se on niinku siitäkin, kun tässä vaiheessa mä tein siis kainalossa pallo. Niin. Niin sit se seuraa niinku tää. Niin, eli tää on just se, mitä mä Niin, tää on se, mitä mä just tarkoitan sillä, että niin kuin väärällä palkkaamisella se on väärässä paikassa, oikealla se saadaan korjattua. Niin sit myös sitä, mitä mä sanon luennolla, että se palkka tulisi liikkeen tekemiselle edullisesta suunnasta. Ja se tarkoittaa seuraamisessa tosiaan, että jos se tulee kainalosta täältä, niin se suosii takana seuraamista vähän täällä. Toiset opettaa tarkoituksella nuoresta koirasta just noin niin kuin toi nyt tekee. Ne opettaa tarkoituksella sen seuraa takana, kun ne ajattelee, että yleisin